kuva. Kyllä, kaikki on tarpeellisia. Kaikki luovat tarpeen. Kaikki on tarvetta, että on tarpeen. Oi. Nyt kyllä nähdään kentän rajat ihan väärin. Nyt haettiin Suomella ihan selvästi. Siiskaus käy. Niin hyvin. Sieltä lähtee Suomella Eetto. Kaksi pistettä. Ei tule 4H-kertalaista. Tästä miehestä tänään. Kyllä. Tuli ihan turkulais spinning mieleen niille, joille laji on tuttu. Auki! Ei tule auki, vaan kaksi pistettä. Kapteeni huutaa nelonen. Varma kutonen.
Lopputukset on tehty, heitto lähtee. Kommentti Tiinan käsistä. Kiveet surkastuu siitä. Oi oi oi, se meni läheltä. Kyllä, kyllä läheltä. Jennykin liippaa. Liippaa kyllä läheltä. Kyllä. Onnistuko tarvi puolta? Katsojat ryhmäytymätä rekaalla meikäläistä, en tiedä miksi.